1700-luvulla Suomeen rakennettiin monia hienoja kartanoita. Tässä näette Mustion kartanon, joka on yksi niistä. Tässä on Mustion kartano sisältäpäin. Ne sisustettiin hienoilla koristeesineillä, patsailla, pylväillä ja kattokruunuilla. Kartanossa asuivat arvostetut ihmiset. Kartanon sisustukseen otettiin mallia Euroopasta. Juhlava ja arvokas vaikutelma oli tärkeää. Aateliset käyttivät puvuissaan kalliita kankaita, joihin muilla säädyillä ei ollut varaa. Jo vaatteiden perusteella saattoi erottaa, mihin säätyyn kukin kuuluu. Piharakennukset ovat palvelusväkeä varten ja puutarhassa huvimajan ympärillä kasvaa kukkien lisäksi harvinaisia vihanneksia ja marjoja, nekin ulkomailta tuotuja. Louhisaaren kartano on barokkityylinen 1600-luvun rakennus.